Mitä olet, Leevi, harrastanut ennen mäkihyppyä ja hiihtää tai yhdistetty? Onko muuta urheilutaustaa? No on ollut montaakin lajia siellä takana, että ihan jos ei urheilussa olla, niin kuviskerhossakin on parhaimmillaan ja musiikkia jonkin verran pienempänä harrastanut, mutta sitten kaiken yleisurheilun kautta ja juossut paljon kilpailuja ja hyppylajeja ja monenlaisia, että kyllä se todella suuri lajikirjo on, mitä mä oon tehnyt. No sitten puhutaan kesäharjoittelusta ja muusta, niin onko tämmösiä jalkapalloa tai jotain muuta, mitä tulee sitten vedettyä sen oman lajiharjoittelun sivussa? No totta kai, kyllä se kuuluu siihen hommaan, että ei se pelkästään hiihtoa ja hyppäämistä ole, että se kuuluu siihen vähän, että saadaan erilaista ärsykettä sinne koko roppaan, että esimerkiksi tuolla leireillä pelataan futista mahdollisesti ennen fysiikkaharjoituksia, mäkiharjoituksia ja sitten sit saatetaan käydä pyöräilemässä. Vähän muutetaan sitä ärsykettä sinne lihaksistoon, niin kyllä se tervettä on se monipuolinen liikunta siinä muun osalla. Nyt kun tässä vieressä on näitä muita yhdistetty kavereita, niin uskaltaa kysyä, että kukas teistä on sitten se pehmeä jalka siinä jalkapallon potkimisessa? No, musta tuntuu, että mä olin viimeksi ehkä, mä sain sen verran siipeä, niin siellä me tuli mäkin Haartun kanssa, meni jalat vähän ristiin siinä ja potku tuli molemmilla omaan toisia sääreen, niin mä sieltä kinkkasin sitten vähän ennen aikaa pois, mutta katsotaan mikä on seuraava tilanne, että onneksi ei sattunut mitään sen kummempaa. Hyvä näin. Vähän kisarutiineista. Onko sulla mitään kisarutiineja just ennen suoritusta tai päivä ennen suoritusta? Niin onko mitään semmosia, mitkä on niinku maneereita jäänyt sulle? No kyllä, mulla... Mikähän voisi olla esimerkki? Kyllä mulla on aika selkeä sävel on siinä, että ei ihan hirveästi tuu muuttuja siihen päivään. Että esimerkiksi justiin valmistautuminen mäkihyppykisaan, niin siinä kohtaa on aika jämpti se homma, että alkuverryttelyt, tietyt liikkuvuusliikkeet ja semmoiset ärsykkeet sinne ja sitten valmistaudutaan siihen. Kyllä se aika tarkkaa. No sit niin vastapaino, kuitenkin paljon kisoja tulee, niin mikä on niinku semmoinen vastapaino urheilulle, mistä pääset sit kokonaan pois siitä tästä maailmasta ja pääset sit sinne omaa zoneen? Onko se niinku metsästystä vai kalastusta? Mitä se on? No joo, itse asiassa aika nyt naulan kantaa osuitkin, että itse asiassa viime viikonloppuna haettiin vähän se pidennetty viikonloppu testileirin jälkeen. Tuossa Jyväskylästä ponnautin suoraan sitten tuonne Ounasjoelle ja siellä kalastusta ja metsästystä, että metsästys on vähän vielä alkutekijöissä. Tuossa vasta kuukausi sitten suoritin metsästyskortin ja pikkuhiljaa aloittelemassa sitä ja koira on nyt tullut perheeseen ja sitä ruvettu pikkuhiljaa opettamaan, että siinä lomassa kyllä se on oikeastaan se, miten itse saa offattua hyvin sitä välillä sitä hommaa. No nyt kuitenkin ollaan täällä Lahti-tapahtumassa ja ollaan menossa kohti Lahtea, niin miten paljon tämä näkyy sun niinku päivittäisessä tekemisessä vai näkyykö se vielä tässä vaiheessa mitenkään? No kyllä sitä varmasti tahtoo joka päivä antaa sen parhaimman panoksen siihen hommaan, että ei rupea tekemään mitään oikein, en halua ruveta tekemään vasemmalla kädellä, vaan panostan täysillä. Ei tietysti liian tiukalla mielellä, mutta kyllä se aina tykyttää tuolla takaraivossa, että sitä ei pääse sitten homma lipsumaan.